taas. Onnistupa tässä sitten taas nauhoittamaan tunnin verran materiaalia, ennen kuin huomasin, että mikki oli katkennut siinä 5 minuutin kohdalla. No. Kahto jos siihen tekee jonkun play by play myöhemmin, mutta tuskin. Se olisi jopa ollut ihan hauskakin, kun mokaili ihan muuten vaan, eikä tällä kertaa tullut mitään rakehässäköitä. No ei mitään. Kokeillaan. Uusi kisa. Näköjään jälleen metsän läpi vähän matkaa. Joten... We can't start the game until you are ready. Oh, hiljaa. 3 clues. 3 mystery locations. What lies ahead and what does it all mean? Tässä You tosiaan... have to play along Vieläkö se if you want to find out all the answers. Eipä sillä minä en oo vielä tehnyt edes synkkitestiä. Noin. Eli terve taas. Nyt kun tuo höpötys saatiin pois alta, niin... Kokeilemme jälleen kisaa. Alussa on todennäköisesti metsää. Saa nähdä jaksanko mä ton alun mokaan editoja pois tuosta. Alussa on metsää, mutta loppupätkä pitäisi olla ihan puhtaasti mahdollista vettää refleksillä. Toivottakaa onnea. Ja lähtee. Wow. Minä otan suosiolla täältä, koska muuten minä ihan varmasti puhun. Juurikin näin, kun tämä vielä hyppii kaupan päälle täällä. Törmäsin kerran, mutta en pahasti ja sitten en pääse enää ylös ja se oli siinä. Vittu, oli pitänyt vaan pysyä siellä. Ai, tässä on lisää vettä. No okei, nämä on vielä vähän kevyempää tavaraa. Ai vittu, se oli ilmassa, niin en pystynyt kääntämään. No okei, otetaan sieltä heikommat poikke. Jos tämä pysähtyy joskus. Elää. Ai niin kuin mä otin. Tekikö se just puolvoltin tossa? Okei, ihan pikku tauko pitää pistää. No sain minä pronssia, niin saattiin sen pois alta. Pikku tauko, koska minä joudun ottamaan takaisin nuo woodit. Tulin kuitenkin siihen tulokseen, että ehkä se on, näyttää jopa paremmalta ilman hoodia ja minuakaan ei koko ajan paniikkoituta, että missä kulta mennä. Ja lähtee. Pitää ottaa sitä vasemmalta, mutta ajattelin nyt kokeilla tästä. Oi perhana, minä pääsin kun pääsinkin läpi siitä. Nyt jos saan loput vaan vejettyä kunnialla läpi, niin kaikki on hyvin. Se onkin sitten iso kysymysmerkki, että saanko, koska tässä mennään lähinnä sokkoona. Elä osu enää tässä vaiheessa puhun. Herra Jumala, Herra Jumala, Herra Jumala, Herra Jumala. Hui! Okei. Watch out down below! Siitä kopattiin sitten kultaa. Pitäisikään mun käydä haahuilemassa ympärinsä vai ottaa suoraan uusi matsi? Pistetään tähän varmuuden vuoksi synkkipaikka, jos minä editoin. Ja mennään haahuilemaan. Lähellekään yhtä siistä aamulla, illalla ja sitten jopa päivälläkin, jos sattuu olemaan häpilevy. Ai saakin! No, tässäpä on hyvä checkipaikka, että onko täällä mitään näkemisen arvosta. Jos ei oo, niin sitten hypätään seuraavaan kilpailuun. No ei.
olis. Nämä on kyllä ihan... No okei, kokeillaan kerran pari. Kuten varmaan kuvasta näkyy, niin näissä sattuu. Ja heti alkuun sattuu. Tässä ei saa tehdä temppuja. Nyt pitäisi enemmänkin saada jollakin optiikalla kohiin, niin... Oh shit! Melkein. Oi! Ai saatana. Mulla on taas ottaa tuo bronssi pois alta. Sitten näkee paremmat linjat. Oi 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 ai! Ja sitten tullaankin vitko. Perkele, ei tarvitse tulla edes bronssia. Siellä kuten huomaatte nyt en näe aikoja enää muita vastaavia tuolla sivuilla, kun ajattelin, että näyttää videolla paremmalta, jos on pelkkä pelaaja ja minimivaatimukset ruudulla. En tainnut kerätä tosiaan ottamaan edes bronssia. Joku ääni tuolta tarkkaa kuuluu, mutta voi olla, että vielä jotakin saa. Oikeeta takkaa kuuluu jotakin. Oh shit, Noah! Oh no! Mitä oliko tämä pistekisaan saada? Okei, mun pitää ehkä kuitenkin ottaa takaisin ne asetukset. Tai hoodit täältä. Joo, se on pistekisa, voi perhana. Kiirettä ei oo. Pitää mä saa 3000 pistettä ja selvitä yhden checkpointin läpi ja maaliin. Ja tosiaan... Kaatumiset ei haittaa muuten, mutta niistä menee kertoa, että mielellään ei saisi kaatua. Ohops, nyt lähti vähän... Ai perhana otin selälle. Liian pitkään yritin perittää tuota temppu. Se osu. Siinä on hoppeja valmiina. Take notes, people! Ja sitten on kulta valmiina, joten nyt ei haittaa, vaikka kaaduin sen jälkeen onneksi, kun tulin ensin maihin. Voisikohan tää pysähtyä tässä joskus? Noin. Pitää mun päästä penille asti, toivottavasti ei oo mitään ylämää. Ei tätä nyt vielä... Oho! Huono ajoitus. Vielä pari hyppyä. Ihan vaan huvin vuoksi ja urheilun kannalta. Joo. Kauankohan mä oon nauhoittanut? No, jatketaan vielä ainakin yhden kisan verran. En lähde vielä haahuilemaan, ellei tästä näy jotain. Joo, ei näy. Tuota mä en tiedä miten se suoritetaan. Kerran yritin ja käytin ihan oikeata suuntimia, mutta se ei oo
Otetaan nyt sitten vähän kirroilua. Tässä olisi Harttason reissi. Parana, nyt ruppaa tulemaan pikkuhiljaa aivokatkoksia. Ois varmaan kohta puoli ruveta nukkumaan. Tosiaan tämä on samanlainen kisa kuin aikaisemminkin, eli checkpointit läpi. Taso on hard. Mutta minä pidän tupakkatauon ennen kuin yritän tätä. Joo, mihinkäs minä jäinkään? Niin, eli peruskisa. Ei temppuilla, ei mitään. Yritän päästä läpi, tuolla olisi drop pointti, mutta sen minä käyn omalla ajallani hakemassa. Ja lähtee. Okei, tässä on aika tiukassa checkpointit, joten kovin montaa virhettä ei saa. Ei todellakaan saa tähän montaa virhettä. Ja siinä oli virhe. Oi, saakeli. Tässä veti noin tiukan kaadun. Näissä tosiaan harvemmin tulee ongelmia siitä, että kaasut tai muutakaan vastaavaa. Nimenomaan siitä, että menee checkpointit ohi. Täällä ei ole puita, jotka lopettaa kisan. Se ei. Kiviä on kyllä, mutta tillaa on huomattavasti enemmän. Vittu, melkein. Eikä! Ihan totta. Mikäpä osaan olla on taas huono. Tosiaan sori vaan kaikille, että ei tule hirveänä temppukisoja, kun mä oon suurimman osan niistä suorittanut. Ja katsotaan sitten, kun mä lähden alas. Se oli vähän turha ylipuus. Ja sitten pitäis päästä tuon. Okei, siinä meni aikaa, mutta vielä on ensimmäinen. Sehän passa. Oi jumalauta! Mutta pitäis... Minä kiersin sen ja silti minä onnistuin vetämään se pisin pikku. Ja sitten mä lähdin väärään suuntaan. Kova vauhti on siitä ongelmallinen, pikkunenkin hyppy tarkoittaa, että minä en pysty enää kääntämään takaisin. Tällä kertaa mennään suoraan kultaan eikä ruveta leikkimään nyt pienempien kanssa, koska tämä ei oo niin raivokas. Minkä takia se pyörähtää tuossa noin nopeeta, vaikka mulla on ihan jumalattomasti vauhtia. Tän ei pitäis kääntyä mun nopeeta. Sinne sitten jokin sorti graffia alla tai eikä! Tuossa hyppäili, minun pitäis jarrua. Ei vielä. Olen idiootti.
Jarrutin, kun mulla oli vielä 3 checkpointtia tähtellä. Jaa, tätä näyttääpä sen nopeasti tätä hyppää. Ei kerkeä oikein kahtonta putkea oleva, että montako niitä on. Ja pilkun nussemista. Millipielejä ton silmissä. Jostakin sieltä pädii pysy käessä. Tämä video olisi niin pitkä, että pakko edittaa. Jossain vaiheessa minun on pakko sitäkin ruveta harrastamaan. Se oli vähän niinku idea tässä, että ruppain näitä videoita tekemään, että jossakin vaiheessa opettelisin käyttämään editointisoftaakin ihan kunnolla. Tällä hetkellä en tossa kun just perusta. Niin, hyvä. Vittu nämä on tiukassa nämä checkpoint. Ei saakeli. No, joudutaan sitten ottamaan ilmeisesti heikompi mittaali, jos mä nyt ylipäätään edes suosituu menemään ylös tätä matkaa. Ei vieläkö ne on noin paljon jäljessä? Herra isä. Voin vielä voittaa tämän. No. Joskus se kannattaa vettää ihan reikäpäänä täysin. Joho. Jumalista. Now that's how a true... Jeesus. Okei, tässä voisi olla ihan hyvä paikka lopettaa tämä tämänkertainen video. Kerrankin lopetellaan sille hyvällä nootilla ilman, että minä en huomaa, että mä oon jo suorittanut tehtävä. Tai siis kisa, mikä on. Mutta joo, moida! Ja minä huomasin, että alkupää ei ollut nauhoittunut. Joten jälleen kerran minulla on teknisiä ongelmia. Jatketaanpa vielä, en mene varttiin tätä jätä. Ja se siitä muodosta. Mitäs myös seuraavaksi tehdään? Ai joo, tuo vois mut tsekata tossa jos... väärä nappi. Not good enough. It's close. Can't see it from over here. Magnifique. Now let's check it out. Joo, mets hoksan, että mun hahmo on ranskalainen. Miestä tuli muuten mieleen, vois välillä vaihtaa vaikka hahmoa. Nyt mennään kyllä hienot Suomi-värit, mitkä minä virittelin pois, mutta... Rinko on vaan cool. Ai joo, olis voinut tässä samalla kahta tosta. Mitäs meillä on? Freerider. 7 tonnia. Rider taisi olla checkpointtien kanssa. Ei, kun tämä on ihan täysin... Eikä nyt saatte nähdä muutaman tempunkin jopa. Tai todennäköisesti melko montakin, koska mä otan turvan useammin kerran per kiekko. Ohops, kun meni ajoitus päin. Sanonko mitä? Tuo... No! Mä en tiedä mitä minä tein tällä hetkellä. Tämä on nimenomaan parempia kisoja normaalisti minulle, mutta jostain syystä mä en osaa hypätä enää. Liian monta kissaa putkeen. Okei, se sitten on. No, vejetään siitä iso airi. Ja otetaan suoraan teilille alas.
No hoppe on jo otettu joka tapauksessa. Sitten ryssitään vauhti, kivaa, kiitos, hyvä kun olet idiootti. Lohop! Siis hypyn ihan liian aikaisin päälle. Noin, kulta on otettu. Nämä on tosiaan huomattavasti enemmän minun kisoja kuin mitä nopeuskisat tällä tasolla. Alkuun oli huomattavasti helpompi easillä ja mediumilla ottaa nopeuskisoja, mutta näin vaikealla hardilla alkaa tosiaan tulemaan toiseen suuntaan, että kikkakisat on helpompia. Sori, nyt jää tämä loppu vähän antikliimakseksi, kun valuin liian alas. No, otettiin pannut sinne. Niin, tosiaan. En oo missään vaiheessa näyttänyt näitä, että miltä se näyttäisi jos pellais GoProlla. Tämä on tosiaan täysin pelattavaa kuvakulma. Ja tarkoitus sinänsä olisikin, että tällä pelattais, jos haluaa täyden immersion päälle. Näyttää aivan jumalattoman sairaalta jo pelkästään silloin, jos sulla on nopea vauhti. Auta armia, kun ruvetaan hyppimään. Ota tuossa selvää, missä vaiheessa oikaset. Tässä tapauksessa se GoPro-kameran paikkakin jopa vaihtuu sen mukaan, että mikä kypärä sulla niin sanotusti on. Tällä hahmolla mulla ei oo kypärää, vaan karvalakki, niin se on rinnassa. Jos on kypärä, niin se tulee tosiaan pään päälle. Näyttää melko mielenkiintoiselta. Se ei tälle videolta varmaan niin hirveänä tunnu, mutta että kun yrität ohjata tota siinä samalla, niin menee aivan täydeksi paniikiksi. Joku päivä minä vielä osaan tämän. No, tämä ei oo ehkä paras mahdollinen kisa tosiaan. En nyt niin hirveetä vauhteja ottanut missään vaiheessa. Kuten voitte huomata, niin noissa hypyissä menee yllättävän äkkiä hahmotus siitä, että missä on yllällä ja missä allalla. Siitä tulee yksi iso vielä. Ei kun niitä mahdollisimman monaa. Hetkinen. Ei niin tosiaan. Kerkesin unohtaa jo tähän mennessä, että mä tosiaan lopussa jouduin kiippeämään ylöspäin, mutta no siinä näette suunnilleen miltä se näyttää, jos vettää GoProlla. Mitäs muuta meillä olisi? Okay, it's time to take those skills of yours and really put them to the test. Okay, I'm not going to sugarcoat it for you. I never do. This is a grueling trek. A lot of folk have tried and failed to reach that summit, but the conditions are perfect right now, so just take it one step at a time.
Put everything you've Joo. learned to good use and you'll make it to the top. Kyllä minä pärjään. Otetaan Dreading. tähän loppuun tämmönen vähemmän kriittinen homma. Eli tässä on objektivet, mutta ei minkäännäköisiä aikarajoja, kukaan ei pakota sinua tekemään minkäännäköisiä temppuja, kunhan pääset pisteelle, niin kaikki on ok. Mä voisin itse asiassa ottaa tuosta liitonvarjonkin, jos minua huvittais, mutta se olisi teille varmaan vähän tylsä. On semmosia mukavia rauhoittumishetkiä tässä kisojen lomassa. Kertapi kivaa taustaa, paitsi että mä en näköjään osannut valita oikein. Kivaa taustaa vuorista ynnä muuta vastaavaa, tai siis alppeja nämä kaikki on, mutta noita huippuista. Ja mä onnistuin ryssimään heti kättelyssä. Onko tässä tarkoitus itse asiassa ottaa joku muu, koska mä tulin ihan täysin alas ja mä en päässyt ylös. Vai pitääkö mä mennä tuolta vasemman kautta? Mä voin kävellä tuon mäen ylös, on pakko. Mieluummin yrittäisin laskea komat. Näette näitä hienoja iltamaisemia. Peli on muuten ihan tuhottoman kevyt siihen näin mitä näyttää. Tällä hetkellä muisti jo ennestään ummessa muutamasta muusta syystä, mutta silti mä pystyn ihan huoletta ottamaan 60 fps tästä. Tosi teitte näkö 30, koska no, minulla on Gamecasterin ilmainen versio. Joo, ei tätä oo todennäköisesti tarkoitettu laskettavaksi. Jaa, minä kerkisin ryssiä juttu. Ei tuota. Minkä takia mä en vieläkään muuta nappeja? Mä pelaan tätä aivan tuhottomat määrät. Ihan Red Bull mainos. Kiva kiitos, moi. Idea on todennäköisesti tämmönen. Hetkinen, mä oon väärässä paikassa, enkä ookin. Minähän oon. All right. I'd like you to meet my own. Hetkinen. Nyt on näyttää niin erilaiselta. Pommitiinko mä tuosta alas? Herran jumala. Ei niin, mä aloitin vähän totta vasemmalta. Joo. Mutta joo, näyttäpä vähän muutakin kuin lumilauva ja sukset. Ikävä kyllä ei ollut tarpeeksi jyrkkä, että olisin voinut ottaa wingsuitin, mutta liito-orava pupu. Tällä tosiaan lennellään näin, että yritetään ottaa nousevia ilmavirtoja rintteiden vierustasta ja kikkojakin toki pystyy tekemään. Jos mä ei hirveänä heittäis mulla sivulle päin. Noin! Tosiaan, että jos haluaa pitää korkeutta, tärkeintä on. So far, it's really been about me just trying to test myself against the mountain and fighting back against whatever she throws at me. And she's been throwing a lot. Niin, tärkeintä on aina, että jos meinaa korkeus loppua, niin mennä suht lähelle jonkin sortin jyrkkää vuorenrinnettä, niin tuulikin puhaltaa siihen rinteeseen, niin se puhaltaa siitä sitten ylöspäin. Ja minä taidan joutua keksimään jotakin muuta loppumatkalla, koska
Mä en pääse Reaching tuonne. 6,000 meters and looking down at the world, that's Riittäkö incredible. vaan? Truly incredible. Well, I'm not done yet. No, sir. Not by a long shot. Juurikin näin. Sori, tämä nyt ei oo mikään maailman vauhdikkain lopetus, mutta ainahan minä oon jotakin nättiä näyttänyt lopussa. Tai no, sen yhden kerran, kun mä sain oikeesti toimia This has been videon a dream of aikaiseksi. mine for a Oon long, näyttänyt long jotakin time. nättiä, As long as I nättiä can lopussa. remember. So I'm just enjoying this moment right here, right now. Otetaan tässä nyt kans tämmönen rauhallinen maisemien katselun lopetus. Mä oon tosiaan nauhoittanut joku 5 videoa, josta tasan 1 on tähän asti ollut toimiva. Jospa tämä nyt ei olisi ihan... No okei, tämäkin meni 2 ossa, kun mä olin Took about lopettamassa full liian back aikaisin. I really thought I was a goner. Yeah. I really thought I was done for. All I could think about was my family. Not getting the chance to say goodbye to them. Peli on tosiaan muuten... Headaches are bad right now. Really bad. I've got to remember to stay hydrated. Might let myself go a little. It's a common mistake up here. Hetkinen. Tosiaan peli on muuten kovaa vauhtia ja hienoja trikkejä, että välillä saa ottaa ihan kaikessa rauhassa tutkalla maastoa ja niin edespäin, mutta minä ajattelin, että nyt kun nyt löysin hyvän paikan, niin mä voisin näyttää liitopuvunkin tälle, mutta Looks ensin... like a big. All right. I'd like you to meet my Elää old nyt sinä pal ruppee Sid the huutamaan, Singing minä Fir haluan... Tree. Ai, se on liian kaukana. Well, No, hello se siitä there. ylös. Mutta joo. Now, old Sid here's gonna go hide so we can get started. Okie dokie. I'm Turpa kiinni off. nyt. Minä en Once you koskaan reach the tehtävää. church, you ring that bell and listen out for those dulcet tones of his. Then all you have to do is find where Mittäköhän Sid's tuossa hidden in the ollaan? forest, and presto, you win! Mutta ehkä on kuitenkin I could use a little help here. Haluaisikohan nyt pitää turpansa kiinni, kun minä en ota sitä tehtävää, minä menin pois jo sieltä. Vähän epäilyttä tässä, ei ehkä riitä. Mäki tästä. Viittisköhän nuo nyt pitää turpansa kiinni? Kiitän. Joo, ei riitä. Otetaan tosta nyppyläreunasta. No aina kivoja no faceit tossa. Hyppäät liian matalalla. Niin tästä lähet. Mä on vähän ärsyttävä, että joutuu uudestaan valittamaan tuo, mutta no se on vähän ohjaa ongelma. Tämä on erittäin hauska. Väärä nappi. Okei, no. Se nyt selvisi joka tapauksessa. Mä en tästä tuonne ylös asti pääse, mutta kokeillaan, jos pääsis vähän lähemmäksi. Tarvitsis ihan koko matkaa mennä sillä liitovarjolla. Got this summit push coming up, and I really need to dig deep for this one. It's gonna be hard. I'm nervous about it, but I'm excited too. Because I know I can do it. I can. Okei, tämä tehtävä on tosiaan... Tämä homma on suunniteltu liitovarjolla, ihan selkeästi koko ajan pitää mennä ylämättä. Tosiaan liitovarjo on se... Jos aloittelet... Moi Jäin miettimään mitä pitää sanoa, niin en kahtonut sen on puu ees. Liitovarjo on tosiaan, ennen kuin saan ostettua noita muita ihan pelirahalla ostettavia lajeja, missä on sitten noita
rakettireppuja ynnä muuta typerää, niin tämä on se millä päästään ylöspäin, jos ei halua käyttää quick travelia. Hops! Vielä otti sen verran kiinni. Okei, minä en pistä tätä kahtomaan, mitenkä mä juoksen tuonne asti, nimittäin siinä kestää vuosi. Joten näytetään nyt tämäkin tässä. Tämä on tosiaan... Ai niin, tällä ei juosta sen jälkeen, kun se on valittu, vaan pitää valita aina uudestaan. Tämä on tosiaan normaalisti 100 000 pelikrediittiä, mikä se nyt olikaan nimeltä se krediitti, mutta tällä hetkellä oli tarjouksessa 40 tonnia, niin koppasin talteen. Tällä pääsee mukavasti liikkumaan, jos on tarvetta. No, vaikka mä en osaa ajoittaa mutta heti jo kahtamaan mun juoksu. En osaa ajoittaa tuota laskeutumista. You did it! You beat her! Sori, katkasin äänet kesken, mä haluan... Part of her history now, and she's part of you. You never gave up, even though she threw everything she had at you. What's the world like from all the way up there, huh? It's gotta be something else, right? Do me a favor. Take a picture for me? Somehow I got a feeling that's as close as these old bones of mine will ever get to it. Ja tällä kertaa on ihan oikea lopetus, joten nauttikaa näkymästä. Moido.